Näin pääset esteettömästi meille memofotoon. Liikkeeseemme pääset sujuvasti Tikkurilan rautatieasemalta alikulkutunnelin kautta tai asemarakennuksesta kulkemalla tien yli kohti kauppakeskus Tikkuria. Kun olet tullut ovista sisään, jatka pääkäytävää K-Marketin ohi, niin löydät memofotomyymäläämme. Mikäli saavut autolla, voit parkkeerata auton Tikkurin pysäköintihalliin ja tulla sieltä suoraan sisälle kauppakeskukseen. Ovet aukeavat automaattisesti ja niiden jälkeen kääntymällä vasemmalle olet pian myymälässämme. Mikäli saavut asematien keskiovista, pääset suoraan sisään ja kääntymällä keskikäytävällä vasemmalle näet jo liikkeemme. Käynti Vehkapolulta myymäläämme onnistuu yhtä helposti kuin muutkin vaihtoehdot. Ovista sisään ja käytävää suoraan eteenpäin niin pitkään, että näet memofotokyltin liikkeemme yläpuolella. Meillä pääsee esteettömästi myymälään passikuvaan ja studiolle. Tervetuloa!